Moi. Käytännön syystä joudutaan tämä VenTV tekemään torstai-iltana. Sen takia ollaan täällä yhdessä Helsingin keskustan raflassa, koska täällä oli pieni puhetilaisuus mulla. Mutta vaikka paikka on uusi, niin aihe on valitettavasti entinen. Mä olen aikaisemmin yrittänyt mahdollisimman värikkäästi kuvata, miten julmana, barbaarisena, häikäilemättömänä pidän Putinin Venäjän hyökkäystä Ukrainan kansaa vastaan. Mutta viime päivinä paljastuneet raakuudet niissä kaupungeissa, joista Venäjä on joutunut vetäytymään, nämä raakuudet, siviilien murhat, lasten murhat, naisten raiskaukset, kidutukset, silpomiset, nämä raakuudet tekevät aivan sanattomaksi. Toisaalta Putinin suuri sankari on Josif Stalin. Ja Josif Stalin muun muassa 1930-luvun alkuvuosina murhasi, tosiasiassa siis pakotti nälkäkuolemaan, eli tahallisesti tapatti nälkään 3-4 miljoonaa ukrainalaista, koska aiheutti tällaisen tahallisen nälänhädän. Edelleen Putin Puolassa surmasi yli 20 000 puolalaista upseeria tylysti sillä, että NKVD, siis silloinen Neuvostoliiton salainen poliisi, ampui nämä miehet kuoliaaksi niskalaukauksilla. Kun Putin on sanonut ihailevansa Stalinia, tai käytännössä osoittanut ihailevansa Stalinia, niin ehkä ei pidä yllättyä, että hänen sodassaan tapahtuu tällaisia sanoin kuvaamattomia raakuuksia. Mitä sitten länsi voisi tehdä? Taas toistan itseäni, mutta Ukrainalle pitäisi antaa kaikki ne aseet, mitkä vaan voidaan antaa, jotta he voittaisivat tämän sodan. Nimittäin Putinin voitto, minkäänlainen voitto, olisi erittäin vakava vaara, ei pelkästään Suomelle, vaan koko Euroopalle. Sellaista minkäänlaista voittoa ei Putinin pitäisi tämän väkivaltaisen julman hyökkäyksen jälkeen saada. Toinen asia. Tämä verikaasu, veriöljy, se virtaa edelleen. Eurooppa maksaa satoja miljoonia euroja päivässä Putinin sotakassa. Se virta on lopetettava, sen on loputtava. Vladimir Lenin, neuvostovaltion perustaja, sanoi aikanaan, että kapitalisti on niin ahne, että hän ostaa sen köyden, johon hänet hirtetään. Ja Vladimir Putinhan on tietysti vanha leninisti, entinen kommunisti, ja hän uskoi tähän. Hän ei uskonut, että länsi pystyy sellaisiin koviin talouspakotteisiin, jotka iskevät kovaan myös taloudellisesti länteen itseensä. Mutta nyt lännen pitää pystyä vielä enempään. Sen pitää pystyä vielä kovempiin pakotteisiin juuri tämän energiatuonnin lopettamiseen, vaikka se hinta esimerkiksi saksalaisille tulee olemaan kova. Tähän on pystyttävä. Parin asteen lämmityksen vähentäminen esimerkiksi kaikissa asuinhuoneistoissa, liiketiloissa, sen ei pitäisi olla mitenkään liikaa. Se ei ainakaan ole mitenkään liikaa verrattuna niihin valtaviin hirveisiin kärsimyksiin, joita ukrainalaiset parhaillaan kärsivät. Kaikki Venäjältä tuleva tuonti, öljy, energiatuonti, kaasutuonti, se pitää panna poikki. Venäjän sotakassan, Putinin sotakassan paisuttaminen on lopetettava. Koskee Eurooppaa, koskee Suomea. Koskee Suomea, vaikka Saksa ei pystyisi eikä Eurooppa tätä päätöstä tekemään. Toinen aihe. Hallitus piti kehysriihen, se oli vuorokaudessa ohi. No, se oli vuorokaudessa ohi, koska mistään ei pyritty mitään säästämään. Mutta hallitus teki erinomaisia päätöksiä. Haluan kiittää Marinin vasemmistohallitusta. En olisi uskonut vielä ennen näitä Venäjän hyökkäyksiä, ennen tätä hirveätä Ukrainan tilannetta, että tämä hallitus tulee toimikaudellaan panostamaan yli 2 miljardia euroa lisää maanpuolustukseen, huoltovarmuuteen, varautumiseen, energiariippuvuuden vähentämiseen. Erinomaisia päätöksiä. Kannatan, kokoomus kannattaa. Kiitämme hallitusta näistä.
Samalla pitää kuitenkin todeta, että vaikka hyvin ymmärrämme, että kaikki nämä lisäpanostukset, miljardiluokan lisäpanostukset, eivät ole kompensoitavissa uusilla säästöillä. Kuten sanoin aikaisemmin BNTV:ssä, ei niitä pysty saamaan kehyksiin mahtumaan. Niin sitä emme voi ymmärtää, että mistään vähemmän tärkeästä ei mitään pystytä säästämään. Eikö se asioiden tärkeysjärjestyksen asettaminen ole sitä, että kun joudutaan tekemään sinänsä erittäin tärkeitä, välttämättömiä uusia panostuksia maanpuolustukseen, niin jostain vähemmän tärkeästä edes jonkun verran säästettäisiin, mutta ei. Marinin hallitus ei pysty. Sitten sanoi, että onhan me säästetty 370 miljoonaa euroa kehysriihessä. No ei olla. Se 370 miljoonaa sovittiin vuosi sitten, kun Marinin hallitus päätti ylittää tämän vuoden kehykset 900 miljoonalla ja ensi vuoden kehykset vielä 500 miljoonaa. Silloin päätettiin 370 miljoonaa euroa säästää, joka nyt sitten kohdistettiin muun muassa tienpitoon. Mutta se, että miljardeja pannaan hyvään, tarpeelliseen, tärkeään tarkoitukseen, maanpuolustukseen muun muassa, että siitä sitten johdettaisiin pikkasen tarvetta säästää jossain vähemmän tärkeässä, niin ei. Ja sitten Annika Saarikko menee telkkariuutisiin ja sanoo, että jaa, kun kokoomus arvostelee, niin minä haluaisin tietää, että mitä näistä maanpuolustuksen panostuksista kokoomus jättäisi pois. Onpas todella älyllisen epärehellistä, koska tietystikään emme jättäisi sieltä mitään pois. Mutta voihan sitä jostain muualta säästää. Annika Saarikko, olet älykäs nuori nainen. Lopeta tällainen epärehellinen argumentointi. Olen nähnyt sen kerran TV-uutisissa, kerran A-studiossa. Kaksi kertaa riittää. Kiitos. Ei muuta. Moi. Jaha, mitäs täällä nuoriso oikein puuhailee? Juhani Vartiaiset puhuitte. Toivottavasti hyvää. Hänhän on hyvä mies ja Helsingin pormestari. Ja oikein hyvä sellainen. Hyvä sellainen, joo.